nyt on tarkoituksena katsoa, että miten tämmöinen kokoonpano muodostetaan. Eli mulla on esimerkkinä tässä tämmöinen ulosvedin, joka on tietysti fiktiivinen, ei tämä niin mikään oikea tapaus ole, mutta tällä pystytään demonstroimaan sitten miten tällainen kokoonpano tehdään. Eli lähdetään, mulla on nyt kaikki tähän kokoonpanoon tarvittavat osat täällä auki täällä SolidWorksin sisällä, eli niitä ei tarvitse lähteä sitten erikseen hakemaan mistä enää. Se helpottaa vähän tämän kokoonpanon tekemistä. Otetaan uusi dokumentti, ja nyt tällä kertaa sitten ei otetakaan parttia, koska me ollaan tekemässä kokoonpanoa. Otetaan assembly siitä, ja nyt sitten mulla tuli näkyviin tänne listaan kaikki avoimet dokumentit, mitkä mulla tässä tällä hetkellä on. Ja Browse-nappulalla voisi käydä hakemassa, jos tässä ei näy sitä mikä halutaan. Eli nyt mä ensimmäisenä lähden tekemään sellaista osakokoonpanoa, joka tulee sitten myöhemmin liitettäväksi tuohon varsinaiseen kokoonpanoon. Ja siinä mä tarvitsen näitä haarukan kahta osaa, että mä saan sitten täällä mulla on valmiina tehtynä toi osakokoonpano. Näytän vaan tässä mitä se tehdään. Eli jompikumpi näistä haarukan osista niin otetaan perusosaksi. Sillä nyt oikeastaan väliä kumpi on näistä. Otetaan tämä osa 1 vaikka tästä. Ja se viedään tänne kokoonpanoon. Ja nyt aina on parempi tehdä sillä tavalla, että tämä ensimmäinen osa pudotetaan tuonne kokoonpano orikoon, niin se tapahtuu sillä tavalla, että me käydään vaan täältä hyväksymässä OK:lla tämä ensimmäinen osa tuohon. Ja silloin se automaattisesti kiinnittyy tuohon kokoonpano orikoon. Tätä kokoonpanoa pystytään pyörittelemään ihan normaalisti missä asennossa tahansa. Ja nyt sitten tähän perusosaan lähdetään lisäämään komponentteja. Täältä löytyy Insert Components vaihtoehto, eli tullaan tähän samaan paikkaan. Ja nyt mä haluan lisätä sinne tuon osaan 2. Mä laitan sen ensin tähän irtaalleen tuohon viereen vaan, että nähdään miten nuo meitit tuolla toimii. Ja nyt mä haluan sitten laittaa sen tuonne, se kuuluu tähän koloseen tämä kappale. Mä otan Mate-nappulan täältä päälle. Sitten mä sanon ensin, että tämä pinta tarvitsisi tulla tuota pintaa vasten. Ja nyt se näyttää, että se ei ole siinä, mutta jos tarkemmin pyöritellään ja katsotaan, niin nyt se on samansuuntaisena tuon toisen pinnan kanssa. Eli nuo pinnat on samansuuntaiset. Hyväksytään OK:lla. Sitten mä tietenkin haluaisin, että tämä pinta ja tuo yläpinta, että ne on samalla kohtaa. Hyväksyn OK:lla. Ja sitten mä vielä haluaisin, että tämä pinta ja täällä vähän piilossa oleva tämä pinta, että nämä olisi samalla kohtaa. Ja hyväksyn taas OK:lla. Ja nyt mä hyväksyn tämän koko meittausoperaatio. Nyt me saatiin toi ensimmäinen kappale tuosta paikalleen. Ja sitten mä haluaisin tuonne toiselle puolelle tietenkin laittaa tämmöisen samanlaisen osan. Niin nyt kaikkein yksinkertaisinta on se, että mä tästä piirrepuusta käyn sen vaan kopioimassa. Eli Ctrl-nappula pohjaa ja nykäisen tuolta tähän näin. No nyt se on tuossa väärinpäin, eli se olisi hyvä ensin tietenkin pyöräyttää oikeaa asentoa. Niin täällä meillä Move-komponentin alta löytyy Rotate Component vaihtoehto. Sillä mä voin pyöräyttää sen. Suurin piirtein ei tarvitse olla mitenkään tarkasti oikeassa asennossa, suurin piirtein oikeassa kohdassa. Ja ihan vetämällä voin sitten myöskin siirtää sitä tarvittaessa. Ja nyt sitten taas lähdetään tekemään niitä meittejä tuonne, eli tuosta meitti tämä pinta ja tuo pinta me haluttiin samansuuntaiseksi. Sitten me haluttiin tämä pinta ja tämä pinta samansuuntaiseksi. Hyväksytään. Ja sitten vielä tämä pinta ja täällä oleva pinta samansuuntaiseksi ja hyväksytään. Eli nyt meillä on tässä tämä osakokoonpano valmiina. Ja tämä voidaan nyt sitten tallentaa ja käyttää hyväksi tuossa seuraavassa kokoonpanon vaiheessa. Mut koska mulla se on jo tuolla tehtynä, niin mä nyt vaan tästä pistän tämän pois ja käytän sitä, minkä mä oon jo aikaisemmin tehnyt eli don't save.
No nyt me lähdetään sitten tekemään tätä varsinaista kokoonpanoa, jossa sitten käytetään osakokoonpanona tuolla olevaa, mikä äsken tehtiin. Eli taas uusi assembly täältä tulille. Ja nyt sitten voidaan tehdä sillä tavalla, että otetaan perusosaksi tämä osakokoonpano, mikä äsken tehtiin. Eli se on tuossa ja taas laitetaan se tuonne orikoon. Hyväksytään tästä näin. Nyt se meni orikoon. Ja sitten sen jälkeen ruvetaan laittelemaan siihen insert componentsilla näitä muita osia. Eli esimerkiksi koukku voidaan laittaa nyt sinne paikalleen. Otetaan se tuon viereen ensin ja laitetaan siihen noin meitit paikalle. Eli nythän me halutaan, että esimerkiksi tämä pinta tulee olemaan tuolla hahlossa olevan pinnan kanssa samalla kohtaa. Ja sitten nämä reijät tästä, tämä reikä ja toi reikä, niin niiden pitäisi olla samalla kohtaa. Ja nyt meillä riittää nämä kaksi meittiä tässä sen takia, että tämähän osa liikkuu tässä oikeastikin. Eli sitä voidaan tässä hiirellä liikuttaa eri asentoihin. No, sitten meillä pitäisi saada tähän näihin reikiin ruuvit. Ruuvithan on standardikomponentteja, joita lähdetään sitten metsästämään täältä meidän design librarysta. Ja siellä meillä on toolbox, joka nyt ei ollutkaan tässä meillä vielä lisättynä tänne, mutta lisätään se tuosta. Käytetään vaikka nyt tosi ihan samaa mitä standardia käytetään. Otetaan esimerkiksi DINI-standardin mukainen tähän. Katsotaan täältä sopiva ryhmä, eli vaikka hex bolts and screws tuosta. Ja sitten täyskierteinen ruuvi, valitaan tuosta vaikka tämä. Ei ole ihan sama, se voidaan raahata tänne. Ja nyt sitten tässä näkyy myöskin tämä Smart Mate, että jos mä vien sen lähelle tuonne tätä reikää, niin silloin mulla tulee tämä Smart Mate näkyviin tohon noin ja itse asiassa nyt tässä tapauksessa, kun mä otin minkä ruuvin tahansa, niin nyt tässä on semmoinen tilanne, että tästä ryhmästä ei tarvitse löytää tuohon sopivaa kokoa, koska sen pitäisi muuttaa myöskin tuo koko. Eli otetaan tämä homma uusiksi. Otetaan toi pois tosta. No. Ja koitetaan uudestaan. Eli otetaan X-bolt. Kokeillaan tuosta. Nyt varmaan rupeaa löytymään oikean kokoista. Eli nyt mä laitan sen tuohon paikalle. Se menee SmartMateillä siihen oikeaan paikkaan. Tarjoaa M6. No mä voisin ottaa siihen M8 kuitenkin. Ja sitten toi pituus vielä että tää on varsin lyhyt, eli pituuden voin täältä sitten otetaan se 35 mm pitkä ruuvi ja hyväksytään. Ja ESC-näppylällä taikka sitten tuosta voidaan keskeyttää tämä toiminto ja sitten otetaan vastaavasti mutteri sieltä. Eli nuts löytyy tästä, hex nuts, ihan tavallinen tuosta mutteria. Raahataan se tuonne paikalle ja taas meillä on SmartMate-symboli tuossa näkyvissä, niin silloin annetaan mennä se siihen paikalle. Ja se osaa ottaa oikean kokoisen mutterin siihen. Oho, nyt meillä tulee mutterita vähän liikaa ja tänne. Otetaan tuo ihan delete-näppäimellä tuosta pois. Noin. No nyt me sitten seuraavaksi me voitais monistaa näitä tuossa, ettei tarvitse jokaista käydä erikseen laittamassa, niin sitä varten meiltä löytyy täältä tämmöinen circular component patterni. Sen avulla lähdetään monistamaan. Ensin näytetään, että minkä ympäri. Tuolla on hyvä reikä, jonka ympäri pystytään tekemään. Ja sitten equal spacing ja 4 kappaletta niitä pitäisi olla. Ja sitten tähän vaan käydään osoittelemassa nämä komponentit, mitä me halutaan tuonne monistaa. Ja hyväksytään. Näin. Eli nyt meillä on
siinä nuo koukut paikallaan ja nyt ne on sitten sillä tavalla toisissaan kytkeytyneen, että jos yhtä liikuttaa, niin kaikki liikkuu. Ja nyt me tarvitaan sitten vielä tuohon pari komponenttia lisäksi, eli Insert Components, ja otetaan sieltä kierretappi siihen. Meitataan se paikallensa. Tämä reikä hyväksytään. Ja nyt tässä ei sitten oikeastaan tarvitakaan muita meittejä, koska tämähän pitää päästä liikkumaan. Nyt tässä tapauksessa en laittanut sinne, olisin voinut laittaa sinne kierremeitin, mutta siitä nyt ei ole tässä tapauksessa oikein mitään apua, että mä laitoin vain ihan tavallisen meitin tuohon, niin se osoittaa tämän toiminnan tässä. Ja sitten vielä viimeisenä komponenttina sinne laitetaan toi vipu ja se myöskin meitataan vaan tuohon reikään näin, ja sitä voi myöskin sitten siirtää tässä tarpeen mukaan. Ja näin meillä on nyt tämä kokoonpano